No niin, kaikki pyöräharrastajat ja muut uteliaat, tervetuloa V2M laserkeittiöön. Tänään meillä on ohjelmassa amerikkalaista vesijohtoputkea, josta Amerikan Joonas on kätevästi taiteillut moottoripyörän rungon. Ilmeisesti se ei ole sitten suomalaista silmää miellyttänyt. Sinne on tehty vähän jatkopätkää. Ja niitä perä on levitetty tällainen perinteikkäästi ja näyttää sinne olevan tehty sitten jotain muutakin vähän. Ja tasaväriseksi tää olisi kuulemma saatettava. Eli maalaukseen menee. Mut pikkasen siellä on päässyt jotain gorhoshiota tänne iskemään ja kai tuo vanha maali olisi kans tosta ihan hieno raapasta mäkeen sitten, niin tulee kerrasta hyvä. Laitteeksi meillä on valikoitunut tommonen 500 mopa, eli pulssilaser. Ja sehän oli siinä mielessä hieno kampe, että se ei lämmitä tätä puhdistettavaa pintaa juurikaan. Että säilyy sitten originaalina. Mut siitä me lähdetään liikkeelle. Vastoin kaikkia tapoja, mulla on pikkasen hoppu tässä nyt seuraavaa rastia. Niin mä oon tästä nyt rekrytoinut itselleni viehkeän avustajan. Oskari, tuletko tänne? Tässä meillä on yksi kappale Oskari. Oskari on äärimmäisen mukava. Tykkää huutamokävelyistä. Lempivärinsä on liila, tiettävästi. Mutta tosiaan Oskari toimii tässä mun stunttina. Eli pyyhkäisee ton tosta entistä ehompaan kondikseen. Sano Oskari päivää. Hyvää päivää. Kyllä. Monet sekoittaa Oskarin Aulis Gerlanderiin, aikanaan oli virallinen valvoja muun muassa lottoarvonnassa, mutta ei ole kumminkaan sama mies kyseessä. Joo, siitä sitten enempää äänkyttämättä käydään toimeen. Käydään kiinni kuin sikalimppuun.
Noniin, siitäpä tiedätte. Se olisi valmis. Mä ja viehkeät avustajat saatiin tää tässä sipastua tällaiseen kondariin. Siitä tuli aika hyvä. Et tässäkin on paljon kaikkia tämmösiä koloja ja sitten tämmösiä tappeja ja yhtä sun toista sisäosaa. Ja sinne pääsee aika kivasti laserilla käsiksi. Ja nyt se on sitten sopiva maalata ihan sit parhaaksi katsomalla menetelmällä. Pulverin tää varmaan menee. Et tästä nyt sit saa työntää sitä pulveria ihan just sinne minne haluaa ja siinä on samanlainen paikka tarrata. Oli se sitten tässä tai jonkun osan täällä sisäpuolella tai niin edespäin. Tämä on mielestäni aika kiva. Mitä mieltä sä oot?